tässä vaiheessa 19. Nyt pyörähtää kyllä aika pahaan paikkaan, mutta ei pahemmin. Oliko kyseessä Cindy Aldemain, eli Saksatar, ainoa naiskuljettaja? Kyllä, se oli Saksatar Cindy Aldemain, joka tuon pyörähdyksen teki. Anteeksi, no Sveitsitär tietenkin pitää sanoa. Sveitsitär, työnnetäänkö sivuun? Mites tuo lähtee? Tuosta jarrutus ja auto vinossa. Ja siitä se aiheutuu, tuo pyörähtäminen. Cindy on ollut reipas naiskuljettaja, hän on kohtalaisen hyvin.